AI Flow Talks kertoo tositarinoita AI-maailmasta. Yhdessä tekoälymurroksen asiantuntijoiden ja transformaation parissa työskentelevien kanssa pureudumme tekoälymurroksen riemuihin ja haasteisiin sekä jaamme kokemuksia tehdyistä toteutuksista. Vieraiden kanssa keskustelemassa Fluentian asiantuntijoita. Tervetuloa kuuntelemaan. Tervetuloa podcastin pariin. Tänään meillä on vieraana mies, jolla on monta rautaa tulessa AI-maailmassa. Muun muassa Agentic Finland-yhteisön perustaja sekä Agion yrityksen perustaja. Tervetuloa podcastiin Mikko Alasaarella. Kiitos. Ja ajatuksena oli, että nyt kun maailmanpoliittinen tilanne on vähän ollut mielenkiintoinen lähiaikoina, niin katsottaisiin hiukan sitä, että miten se vaikuttaa nyt tuonne AI:n kanssa tekemiseen ja minkälaisia uusia riskejä on näkyvissä sitten siinä, että koko tekoälymaailma tällä hetkellä on aika amerikkalaisten yritysten käsissä. Joo, me ollaan jostain syystä eurooppalaisina niin onnistuttu ajautumaan tämmöiseen vasalliasemaan silloin, että me tuotetaan jotain tällaisia niin kuin vähemmän kunnianhimoisia yrityksiä, jotka pääosin, jos ne alkaa jotenkuten menestyä, niin myydään USAhan sitten heti menestyksen kynnyksellä tai semmoisessa kohdassa, ne ei vielä ole kauhean isoja. Ja sen seurauksena niin me ollaan niin kuin käytännössä halvan sähkön tuottajia amerikkalaisille ja toisessa päässä niin me ostetaan sitten suoraan loppuun asti jalostetut lopputuotteet sieltä tänne, niin kuin, että me ollaan kuluttajia sille tekoälylle. Eli koko se arvoketju on käytännössä lahjoitettu sinne ja mun mielestä tämä ei ole missään tapauksessa niin kuin kestävää. Me ei voi olla riippuvaisia niin kuin ulkoisista suurvalloista tuommoisissa asioissa noin syvällisesti ja noin merkittävässä teknologiatransformaatiossa, missä me nyt ollaan. Siihen foundation-mallikilpailuun, mikä nyt on valtaisena niin kuin rahamassana tuolla menossa, niin siinä meillä ei ehkä välttämättä niin isoja mahdollisuuksia on lähteä sinne isoimpaan päähän pelaamaan, mutta sillä onneksi ei ole enää niin paljon merkitystä, koska nämä tekoälyn käyttöönottoyrityksissä niin ei ole enää niin paljon kiinni siitä malleista, koska mallien taso on noussut jo tasolle, jos niitä voi merkittävällä tavalla hyödyntää hyvin monissakin eri tehtävissä. Ja niihin on tullut hyvin kilpailukykyisiä, keveämpiä kiinalaisia open source-vaihtoehtoja. Niin nyt tässä uudessa tilanteessa se tekoälyn hallinta on niin kuin se iso kysymys, jota kaikki yrittää vastata tällä hetkellä. Sen takia mä perustin myös Agionin nimenomaan ratkaisemaan tätä ongelmaa. Joo, käytännössähän nyt sitten niin aika paljon tosiaan ihan loppupalveluitakin on näiden amerikkalaisten yritysten käsissä, mutta sitten tietysti myöskin kaikki nämä isot mallit ja se perusinfra siellä, että minkä päälle sitten yritykset tekee ratkaisuja, että tehdään sisäisiä prosesseja, tehdään ulkoisia palveluita, tehdään ihan omaa kehitystä niiden mallien päälle, niin kyllähän siihen sisältyy sitä aika paljon. No tietysti ihan riskiä yksittäisiä toimijoita kohtaan. Puhutaan sitten OpenAIsta tai vaikka Anthropicista, niin onhan siinä aika paljon ratkaisuja, jotka toimii pelkästään sen takia, että yksi alusta toimii. Että muodostetaan aika paljon omaa liiketoimintariskiä siinä, että rakennetaan puhtaasti alustojen päälle, jotka ei ole omassa hallussa. Niin. No itse asiassa toi foundation-mallien muuttuminen, oikein riski on sulla silloin, jos lähdet tekemään itse koodaamaan jotain sellaista featurea, joka seuraavassa mutkassa tulee niiltä jo julkistettua ulos ja samalla sun business tuhoutuu. Mutta jos olet niin kuin tekoäly hyödyntävä yritys, joka ei ole tekemässä omia tekoälytuotteita, jotka yrittää niin kuin, siihen arvoketjun tulla, niin tällä hetkellä niin kuin vaihdettavuusmallien välillä on yllättävän helppoa. Että niin kuin, tällä hetkellä se keskustelu onkin siitä, että foundation-mallissa ei välttämättä ole minkäännäköistä moottia, eli tämmöistä niin kuin vallihauta suojaa niin kuin kilpailulle. Joku tekee vähän paremman mallin, niin kaikki siirtyy sinne ja homma jatkuu niin kuin käytännössä tältä osin. Niin, näinhän se pitäisi olla, jos kaikki on rakennettu oikein. Että niin, ja kyllä mä näen sitä siirtymää, että mä käytän kaikkia isoja malleja. Niin kuin, ja no toki osa niistä en käytä niin kuin työtehtäviin sillä suoraan, vaan käytän vaan sillä, että mä arvioin niiden tämänhetkisiä toimintakykyjä ja muita ja käytän niitä sillä kulmalla. Mutta olen switchaillut tässä matkan varrella niin useiden eri mallien välillä, että OpenAIsta ollaan menty niin kuin Cloudeen ja Geminiin ja tällä tavalla niin kuin siirtyilty näiden välissä. Että tällä hetkellä mä käytän sitten eri malleja erilaisiin tehtäviin, että mä saatan käyttää
no tietysti käytän niin kuin Anthropicin Cloudea, niin käytän koodaukseen, niin kuin kaikki muutkin, ja sitten mä käytän Geminia niin kuin tällaiseen niin kuin, tämmöiseen niin kuin deep research ja korkean tason ajattelua vaativiin tehtäviin, koska se on siinä paras. Sitten mä käytän ChatGPT:tä ehkä hakukoneena niin kuin enemmän, että jos mulla on joku kevyt nopea haku, joka pitää tehdä, niin sen yleensä tulee nopeat vastaukset ChatGPT:ltä. Niin tuossa on niin kuin toi mun nykyinen jaottelu niin kuin tämmöisessä niin kuin arkikäytössä niin kuin noiden välillä esimerkiksi. Ja teknisestihän se on tietysti helppoa hypätä mallista toiseen, varsinkin jos on suunniteltu ratkaisu alun perin niin, että se on helppo vaihtaa se malli, niin se ei välttämättä ole muuta kuin konfiguraatiosta vaihtaa vendorin ja mallin toiseksi. Mutta tietysti siinä tulee sitten helposti sitä, että se varsinainen toteutus on usein testattu jollain tietyllä mallilla ja sen mahdolliset virhemäärät on testattu jollain tietyllä mallilla. Ja aika harvaa vielä kuitenkaan tuossa AI-kehityksessä ehkä sillä tasolla, että siellä olisi jotkut erilaiset automaattiset testisetit, että kun vaihdetaan mallia, että saataisiin arvioitua se, että voidaanko me nyt vaan hypätä tuohon toiseen malliin. Ja sitten jos tapahtuisi jonkinnäköistä katastrofaalista, että yhtäkkiä OpenAI ei olisikaan saatavilla, niin kuinka kauan siinä realistisesti kestäisi vaihtaa toiseen malliin ja näin. Eli niin siinä varmaan on tuollaista riskihallinnallista, mitä yritysten pitäisi tehdä. Mutta niin kuin samaan aikaan olet täysin oikeassa siinä, että niin kuin jos joku toimii jollakin mallilla niin kuin tietyllä prosenttiyksiköllä, sanotaan, että se on joku 97% luotettavuuden jollekin agentille jossakin tehtävässä vaikka, ja sitten sen jälkeen se malli päivittyy, niin monethan jatkaa sillä vanhalla mallilla niin kauan, kunnes ne onnistuu päivittämään sen uuteen malliin niin kuin samat prosentit niin kuin luotettavuudessa, vaikka se olisi parempi se malli, koska niin kuin ei halua niin kuin särkeä, mikä toimii niin kuin tällä tavalla. Ja hyvä esimerkki vaikka oli se, että niin kuin ChatGPT vaihtoi 4O:sta 5:een niin kuin tuossa. Siitä oli kova mekkala, kun ne yritti vaan suoraan kytkeä kaikki pois päältä 4O:sta. Ja sitten se olikin hirveän määrä niin kuin rakennettua infraa sillä. Ja ne sanoi, että hei ei nyt vielä oteta sitä pois. Ja ne sitten päättikin jättää sen sinne niin kuin just tuon tarkoituksen, että se oli paljon semmoista, joka toimi jo sillä. Ja nyt sitten, mutta mä silti uskon, että koska meillä on kaikki kiihtynyt niin älyttömästi, mä näen niin kuin koko ajan tuon kiihdytyksen, että kuinka, sanotaan näin, että mä ensimmäistä kertaa sain toimimaan isossa mittakaavassa agenttifarmit niin kuin viime vuoden joulukuussa. Ei viime vaan toissa vuoden joulukuussa, nyt me ollaan 2026. Eli 2024 joulukuussa. Ja sitten kun katsotaan, mitä mä teen nyt 2025 joulukuussa, niin se, eli me ollaan niin tavallaan vähän reilu vuosi oltu tilanteessa, jossa agentilla pystyy oikeasti moninkertaistamaan tuottavuuden ihmisille. Ja mä oon jo monikymmenkertaistanut itseni osalta. Ja nyt kun katsotaan tätä tilannetta, niin se, että jos tulee radikaalisti parempi malli, niin sä vaan ajat sitten niin kuin sun koodausagenteilla seuraavan iteraation niistä evalseista ja muista niin kuin käytännössä läpi, kunnes sä pääset performanssisella uudella mallilla. Ja ne siirtymäajat niihin seuraaviin malleihin lyhenee myös. Että ei se niin kuin ole enää niin, kaikki on kiihtynyt niin kuin tässä mielessä. Kyllä tietysti se vaatii myös prosessimuutoksia aika paljon. Sä oot tietysti niin kuin käyrää edellä siinä, että mitä sä teet vaikka laadunvarmistusta silloin, kun tehdään AI-kehitystä ja näin, niin silloin se on tietysti nopeampaa myös ton tyyppiset muutokset. Niin kuin ei ihmistä enää kannata käyttää niin kuin tuossa asiassa muuta kuin orkestroja roolissa ja tämmöisen niin kuin ylätason niin kuin suunnittelussa niin kuin sillä, että tai validoimaan niitä visioita. Mun mielestä Kaari Saarinen teki hyvän postauksen just äskettäin Lineaarin perustaja, niin teki hyvän postauksen siitä, että tätä keskiosa siitä koodausporukasta nyt on jäämässä pois, koska niin kun se strateginen suunnittelu ja se validaatio-osa on nyt mikä painottuu, koska tekoäly hoitaa sen prosessin sitä keskeltä niin kuin käytännössä. Ja 30% Microsoftin, Googlen ja näiden isojen toimijoiden koodista tehtiin tekoälyllä viime vuoden huhtikuussa, 42% syyskuussa ja kun alun perin silloin huhtikuussa, kun se oli 30%, niin Microsoftin CTO sanoi, että hän uskoi, että Microsoftin koodista 2030 mennessä 95% tai enemmän tullaan tekemään tekoälyllä. Nyt joulukuussa Anthropicin se Cloud-koden perusta, että 100% Cloud-kodesta on koodattu Cloud-kodella.
että niin kuin me ollaan tilanteessa, jossa sekin kiihdytys, mitä ihmiset arveli nopeaksi, niin on nopeutunut vielä lisää siitä niin kuin käytännössä. Tämä on ihan älytön tämä muutos, mikä on menossa. Kyllä, mutta tuohan tietysti myös nostaa vähän sitä tietyn tyyppistä riskiä, että jos mietitään nyt, että puhutaan nyt sitten juuri niin kuin koodaamisen puolella vaikka Clouden malleista ja puhutaan OpenAI-malleista, puhutaan Geminin malleista pääsääntöisesti, niin mitä sitten tapahtuu, jos yhtäkkiä pitäisikin luopua niistä amerikkalaisista malleista tai ei haluttaisi käyttää niitä? Tapahtuu jotain nyt, mitä ei toivota tietysti tapahtuvan geopoliittisesti, mutta jos tapahtuu jotain erikoisempaa, niin miten isolta takamatkalta Eurooppa lähtee siihen, että pitäisi pystyä itse tekemään niitä vastaavia juttuja? Puhuit niistä open source-malleista, varmasti niillä saadaan niin kuin tietty pohja sille, mutta kyllähän me aikamoisella takamatkalla niin kuin siinä isossa infrassa ollaan. Joo, meillä on siis kyllä niin kuin kykyä rakentaa infrastruktuuria ja meillä on myös kykyä tuottaa energiaa Euroopassa ihan merkittävätkin määrät. Tämä energiakilpailu, mikä on Kiina ja USA välillä menossa, se Kiina on ollut ihan ylivoimaisessa niin kuin etunojassa. Meidän täytyy olla hereillä siinä, että mun mielestä on myös Suomelle siinä mielessä mahdollisuus, että meillä on aika hyvät edellytykset tuottaa valtava määrä sähköä tässä maassa niin kuin vihreällä tavalla. Meidän kannattaisi ehkä yrittää keksiä, että miten me saataisiin rollattua lisää ydinvoimaakin vielä tänne merkittävästi tänne maahan. Plus, että me voidaan vihreätä energiaa tuolta kerätä niin kuin hyvin monilla eri tavoilla. Ja nyt tässä tilanteessa se energiakapasiteetin ylipainoon vetäminen ei ole ollenkaan huono asia. Että ei haittaa, vaikka tekisi paljon enemmän kuin tarvit, koska kaikki sille tulee käyttöön niin kuin käytännössä. Ja nyt kun ja se ei ole pelkästään tästä aiva, jos me halutaan sähköistä liikenne, niin millä ne sähköautot sitten latailee, jos sitä sähköä jostakin saa. Ja tämän takia niin meidän se isompi kysymys, niin kuin mä sanon, että meillä on kyvykkyydet tuohon. Eli me voitaisiin rakentaa datakeskuksia tavallaan tuolla. No, meillä puuttuu mikropiiritoimittajat, eli Nvidia dominoi markkinoita tällä hetkellä globaalisti, ja ne just vielä varmisteli sillä Grogin ostolla, että ei kilpailijoita pääse edes syntymään niin kuin käytännössä tuohon. Niillä on se Jensenin serkku, joka pyörittää AMDtä tämmöisenä niin kuin näennäisenä kilpailuna siellä, joka aiheuttaa sen, että ei tule monopolisyytteitä. Nyt tässä tilanteessa niin se Euroopan iso riski on se, että on Nvidiasta riippuvainen. Itse asiassa niin OpenAIsta noista riippuvuus ei ole niin paha niin kuin käytännössä tuossa mielessä. Ja nyt jos ajatellaan sitten tätä Euroopan suvereniteettia, niin oma datakeskuksen, kun saadaan niin kuin kunnolla rakennettua tänne, niin se isoin kysymys on niin kuin siinä se, että kuinka iso osa sitä arvoketjusta sen jälkeen, kun se datakeskus on rakennettu, niin me pystytään nappaamaan niin kuin paikallisille toimijoille. Myydäänkö me vaan se halpa sähkö niin kuin subventoituna, verosubventoituna USAan, ja sitten ostetaan takaisin maksimiarvostetut palvelut sieltä tekoälylle, ja kaikki siinä välissä tapahtuu arvotuottoa USAssa. Tällä hetkellä tilanne on just toi. Ja mun mielestä tämä on niin väärin. Mä tästä puhun niin kuin tosi isosta, että ei ole mitään järkeä meillä niin kuin toimia tämmöisenä vasalleina, että me vaan niin kuin halvalla, me ollaan niin käytännössä kolonialisoitu tässä niin USAlla, että me myydään niin raaka-aineet halvalla sinne ja ostetaan takaisin kaikki maksimiarvotuottoon niin palvelut. Mutta mä en ole kauhean huolissa sitä niin isojen mallien kilpailusta enää, koska niin me ollaan nyt tultu sitten pisteeseen, jossa valtavan iso osa sitä arvontuotosta, mikä tehdään agenttisella prosessilla, voidaan tehdä avoimen lähdekoodin malleihin perustuvilla agenteilla jo nyt, koska nämä kiinalaisten mallien ja open source-mallien kehitys on ollut nopeata ja se on kirittänyt kaikkia. No, meillä on myös yksi paikallinen toimija Mistral täällä, joka ehkä saatetaan myydä jenkkeihin vielä tässä. Veikkaan, että tänä vuonna saatetaan myydä jenkkeihin. Jos se myydään, niin sitten meillä ei ole enää yhtään, mutta tuo mallikin on valitettavasti tuossa pisteessä, mutta niin mä veikkaan, että sitten kun nämä agenttiset prosessit yleistyy ja sitä kautta haetaan se varsinainen hyöty siitä tekoälystä, niin siellä se valtava määrä sitä bulkkityöstä tulee menemään näillä tämmöisillä niin kuin mixture of experts, semmoisilla niin kuin eksperttimalleilla ja pienemmillä malleilla. Ja siinä pelissä niin se tavallaan se tapa, millä sä orkestroit sitä tekoälyä ja hallinnoit sitä tekoälyä, on se paljon tärkeämpi arvontuottopaikka kuin se, että mikä malli sä käytät. No mitä nyt sitten, jos juuri tällä ajan hetkellä haluaisi hyödyntää pelkästään niin kuin eurooppalaista
alustaa, eurooppalaisia ratkaisuja, ehkä sitten niitä lokaalimalleja, niin miten paljon meillä on vaihtoehtoja tällä hetkellä siihen, että onko se mahdollista jo tällä hetkellä tai mitä pitäisi tapahtua, että pystyttäisiin oikeasti lähtemään ihan puhtaasti Euroopassa suorittamaan näitä vastaavia asioita ilman, että tarvitsee luottaa näihin isoihin amerikkalaisiin palveluihin? No sanotaan näin, että niin kuin, jos me nyt lähdetään liikkeelle tästä koko arvontuottokerroksen näkökulmasta, niin meillä tällä hetkellä menestyneemmät yritykset on niin kuin vielä sovelluskerroksessa niin kuin ihan puhtaasti oikeastaan. Sanotaan, että Lovable on wrapperi niin kuin käytännössä. Tästä kutsutaan tuolla termistössä wrapperi, eli sulla ei ole omaa mallia eikä mitään tällaista, vaan sä vaan pistät cloudin päälle jonkun wrapperin ja sieltä tulee sitten niin kuin näköisiä juttuja ulos. No sitten on tietysti tämmöisiä spesialisoituneempia toimijoita niin kuin Legora ja nämä muut, jotka niin kuin Ruotsista nousee tosi kovia niin kuin AI-firma tällä hetkellä. Niin tässä tilanteessa niin se, missä meillä pitäisi olla enemmän kyvykkyyksiä, niin on niin kuin käytännössä niin data layer ja infraops niin kuin käytännössä sillä, että ja infrastruktuurin päälle tulevat ohjelmistot siitä, että niin kuin miten me tehdään kontekstihallintaa agenteille ja tekoälylle. Ja se on tosi kiinnostava markkina tällä hetkellä, että se on niin kuin johtuen siitä, että ne mallit ei pysty sun kaikkia ongelmia sellaisena ratkomaan, kun nehän on vaan semmoisia niin ihan trendittu kuin geneerinen juttu, niin semmoinen jatkuva oppimisen niin kuin systeemit, jolla se agentti ymmärtää omaa kontekstia ja ne pystyy rakentamaan itselleen sopivan niin kuin toimintamallin, niin se on niin kuin kiinnostavaa. Ja ton hanskaamiseen meillä ei ole vielä kauhean isoja pelureita, ainakaan mitkä niin kuin olisi tuossa kisassa nyt vielä mukana. Mutta mä uskon, että tuohon voi syntyä sellaisia. Ja mekin ollaan siinä pelissä suunnitelmissa mukana, koska niin kuin jos sä teet agenttisia prosesseja, niin sulla on 3 tasoa, missä sun pitää olla mukana. Et sun täytyy olla mukana niin kuin tavallaan se agenttien niin kuin provisiointi, hallinta ja koordinointikerroksessa. Sitten sulla pitää olla datakerroksessa, koska se data on niin kuin, no ensinnäkin, jos ei sulla ole hyvää dataa, niin se agenttinen prosessi on aika turha. Ja tällä hetkellä suurimmassa yrityksissä ollaan vielä tämmöisessä sovelluskeskeisessä arkkitehtuurissa. Eli käytännössä kaikki yrityksen operaatiot toimii jossain SaaS-sovelluksissa. Ja sitten ne sovellukset kommunikoi keskenään. Ja me ollaan kuitenkin siirtymässä sinne AI-myötä datakeskeisiin arkkitehtuureihin, jossa tämmöiset niin kuin sovellussuunnittelijat ei enää päätä sulle, että minkälainen datarakenne sulla on. Ja tämä on iso disruptio SaaS-markkinaan niin kuin tällä hetkellä, joka on tulossa niin kuin tältä osin. No Ruotsissa Klarna on lähtenyt tekemään tätä jo vuonna 2022. Ne on niin kuin hyvä prototyyppi tälle hommalle. No tosi hyvä esimerkki ruotsalaisille yrityksille, sillä monet on lähtenyt seuraamaan niiden malleja, koska se on alkanut tuottaa tulosta. Ja siinä, mikä heidän mallissa oli se, että kaikista SaaS-sovelluksista eroa. Ja tilalle tulee niin kuin datakeskeinen arkkitehtuuri, joka on nyt rakennettu taas ruotsalaisen teknologian Neo 4J:n päälle. Tuosta on kova respekti kyllä, että niin kuin mä arvostan, että Pohjoismaissa kuitenkin tehdään jotain tässä skeneessä. Mutta kun me mennään tuommoiseen niin kuin datakeskeiseen arkkitehtuuriin, niin sitten meillä tulee se vastaan, että kun meillä on se taas se hallintokerros ja sitten meillä on se datakerros, niin sitten tulee tämä infrastruktuuri, eli just tämä kontekstihallinta, fine-tuning ja kaikki se, että mitä sä saat niinku, ja tämmöinen niinku jatkuva oppiminen. Niinku mun mielestä siellä on ongelmana myöskin ihan se puhdas niinku inferenssikerros, että mistä sä saat ostettua sitä ihan mallia ajettuna, että ei tarvitse, jos haluaa yrityksenä lähteä tekemään jotain näitä hienompia asioita, niin mistä sä saat ostettua sen mallin jollain järkevällä tavalla ilman, että sun tarvii itse ostella rautoja ja lähteä niin kuin GPOlla pyörittämään niitä ja rakentamaan sitä infraa siihen ympärille. Et periaatteessa niin kuin, jos pelkästään tolle asialle olisi jo jonkinnäköinen eurooppalainen toimittaja, mikä tekisi sitä riittävällä luotettavuudella, riittävällä uskottavuudella, niin sekin toisi jo aika paljon lisää kyvykkyyksiä, että pystyisi lähtemään rakentamaan noita puhtaasti eurooppalaisella stakilla. Joo, kyllä me ollaan seurattu sitä. Me ollaan juteltu siis useiden toimijoiden kanssa tuossa skeneessä ja kyllä siellä on niin kuin nousevaa trendiä siellä puolella on. Mä itse asiassa uskon, että toi ongelma ei tule olemaan semmoinen niin kuin pullonkaula. Tai sanotaan, että mä uskon, että tuohon niin kenttään tulee toimijoita, jotka on ihan järkeviä. Meillä Suomessakin on niin kuin Verda, eli entinen DataCrunch, joka on niin kuin tuottaa käytännössä niin kuin laskentapalveluja tekoälyä varten omista pilvestään. Heillä on silloin mielessä ihan hauska bisnesmalli, koska he niin kuin myy eurooppalaiseen yöaikaan niin kaistaa amerikkalaisille yrityksille ja sitten taas eurooppalaisen päiväaikaan eurooppalaisille. Että he saa tämmöisen niin kuin
geografisen hyödyn siitä niin kuin käyttöasteesta sillä, että heillä on niin kuin monessa geografiassa asiakkaita. Ja minusta toki on ihan mielenkiintoinen tapa, että loppupeleistä, kun sä ostat niitä NVIDIAn chippejä, niin sillä on merkitystä, että kuinka paljon on ajossa niin kuin käytössä siihen, että mikä sun kustannuspohja on sille asialle. Totta kai kustannus tulee suoraan sen kautta, että miten hyvin se saa fasilitoitua ja niin kuin käyttöön sen koko kapasiteetin, mitä on hankittu, niin tietysti myös sitten energiakustannukset ja muut muodostuu ihan merkittäväksi osaksi jossain kohtaa siinä. Mutta niin, mä sanoisin näin, että meillä on niin kuin aika iso gappi siinä datapuolella tällä hetkellä Euroopassa, että niin kuin se datahallinta on nyt aika pitkälle tällä hetkellä, niin kuin, silloin niin kuin Jenkeissä niin on tietysti nämä isot jätit, niin kuin Microsoftit, Google ja muut, mutta sitten on niin kuin, Snowflake, Databricks ja tällaiset toimijat on niin kuin siellä. Ja kun mä katson tällä hetkellä näitä Data Lakehouse-ratkaisuja ja jotain muuta, niin eipä sillä hirveästi ole tuossa pelissä niin ainakaan tullut vastaan mitään semmoista niin uskottavaa eurooppalaista vaihtoehtoa niin käytännössä tuohon skeneen. Eurooppalaiset kyllä osaa tehdä open source-teknologioita, jotka jenkit sitten monetisoi, mutta että kyllä meiltä löytyy silti niin kuin ihan hyvää teknologiastackia tuohon. Joo, ja niin kuin tuosta datasta itse asiassa tuli mieleen sellainen asia, että kyllähän niin kuin myöskin nämä isot amerikkalaiset toimijat, niin yksi syy, miksi ne pystyy tekemään niitä malleja ylipäätänsä hyvin tehokkaasti on se, että siellä on sitä isoa dataa, mitä on kerätty tuossa vuosien varrella ja mihin sitten taas muilla toimijoilla ei välttämättä ole samalla tavalla pääsyä, että pystyisi niin kuin datamielessä kilpailemaan siinä isojen mallien markkinassa. Totta kai Kiinassa tilanne vähän toinen, sielläkin on omat isot alustansa, mistä pystytään keräämään dataa ja näin, mutta tuossa ehkä niin kuin Euroopassa pienenä haasteena tulee Euroopan lainsäädännöt, jotka rajoittaa tosi paljon sitä datan keräämistä. Ei tietystikään kaikki ole välttämättä ollut ihan lainkirjaimen mukaista, että miten data on kerätty amerikkalaisiinkaan malleihin, mutta ainakin niin kuin Euroopassa ollaan sitten vielä varovaisempia niiden asioiden kanssa. Niin, amerikkalaiset on saanut valtavan etumatkan tuossa, koska niin kuin, ei niitä paljon kiinnostelussa, eikä siellä ole edes kaikkia eettisiä sääntöjä noudattu, että joku oli onnistunut todistamaan vaikka, että lama oli aika paljon treenattu YouTubella ja kyllä siinä niin ne toisiltaankin myös pöllivät niin sitä dataa, että annetaan kuvaa, että niin kuin, joo, meillä on riittävästi videoa Facebookissa, että me voidaan tällä treenaa, mutta sitten kuitenkin treenataan niin kuin naapurista niin kuin huolella. Ja tämä peli niin kuin isossa kuvassa niin on kuitenkin se, että niin kuin mä edelleenkään en ole, mä niin kuin uskon sen, että toi open source-mallit tulee hoitamaan ison bulkkiosan tuosta niin agenttisen inferoinnin niin prosesseista, koska siellä riittää ne kevyemmät mallit ja sillä ei tarvitse vetää. Kun sä teet erikoistuneita agentteja, niin ei tarvitse tietää kaikesta kaikkea, niin kuin sä voit erikoistaa. Ja itse asiassa se, että sä teet niistä pienempiä, niistä inferointimalleista, niin mahdollistaa sen, että sä voit tehdä jatkuvaa oppimista ne agentille tehokkaasti, joka ei ole liian kallista niin kuin suhteessa se ajamiseen. Ja toi niin kuin tulee olemaan eurooppalaisille iso etu, koska tuommoinen hajautuminen tuo juttu niin antaa hirveästi mahdollisuuksia niin kuin eurooppalaisille toimijoille tulla siihen markkinan mukaan. Koska siinä se markkinan arvontuotto ei tapahdu sen mallin kautta, vaan se tapahtuu sen mallin ympärillä tapahtuvan niin kuin infrastruktuurin kautta ja sen ympärillä tapahtuvan sovelluskerroksen kautta, jolla niin kuin saadaan helpotettua sitä, että miten sä saat treenattua niitä niin kuin fine-tunattua niitä malleja esimerkiksi. Mm-hmm. Mutta tuo datakerros on sellainen valtava iso markkinamahdollisuus, että jos katsoo minkälainen massiivinen menestys kuin Databrickskin on ollut, niin Databricksen kasvoi jo ennen tätä AI-boomia niin kuin sillä analytiikkapuolella. Ja nyt sitten totta kai se on niin kuin Suomessakin, jos katsoo, niin parhaimmat data-infrastruktuurit, mitä on, niin on vielä tehty aika pitkällä analytiikkatarkoituksiin. Eli jos tulee datadumppeja kerran päivässä tai jossakin intervallissa sinne, josta sitten tehdään jotain analytiikkaa. Ja sellaiset reaaliaikaiset master data-prosessit puuttuu kokonaan, koska ei ole ollut tarvetta sellaisille. Niin kuin tuossa. Nyt agenttiset prosessit lähtee pyörimään, niin yhtäkkiä sulla onkin tarve sille. Ja otetaanko me taas amerikkalainen tekki tuossa käyttöön, vai olisiko siinä niin kuin mahdollista käyttää eurooppalaista teknologiaa myös. Ja mä luulen, että tuossa se datasuverenisuus niin kuin isossa kuvassa niin on kiinnostavaa, koska jos sun datat on niin kuin suverenisti sulla itsellä kontrollissa, tämä on se Klarnankin teesi, että jos on suverenisti kontrollissa sun data, niin sen ympärillä voit rakentaa sitten älyä, joka on täysin uniikisti sun. Ja sitä ei kukaan muu sulle määritä ulkoa.
Ja mä väitän, että isoin riski, mikä sä voit yrityksenä ottaa, on niinku se, että annat Microsoftin niinku pitsaa sulle sen, että hei, että ota nyt meidän Microsoftin datafabrikki ja kaikki nämä muut käyttäjät, kaikki Microsoftin Copilot Studiolla ja muilla. Ja tämä on niinku, mä sanon tämän niinku ääneen sen takia, että Suomessa tämä todella monet miettii. Niin on se, että tällä hetkellä ei ole näkyvissä se, että Microsoft lukitsee sitä omaa ekosysteemiä jo nyt, niin kuin siihen, niin kuin, että kaikki linkittyy sinne Microsoftin systeemeihin. Ja niiden intressi ei ole sun intressi niin kuin yrityksenä, vaan niiden intressi on vaan dominoida markkinaa. Ja ne on onnistunut siinä. Mutta niin kuin, jos me halutaan rakentaa eurosuverenia ratkaisuja, niin meidän pakko miettiä vähän laajemmin, että mitä jos niin kuin se sun oma arkkitehtuuri olisikin sun omassa kontrollissa, eikä se olisi niin kuin mitenkään niin kuin riippuvainen yksittäisistä toimijoista tuossa asiassa. Ja toi on se iso mahdollisuus. Mä näen se itse, kun mä oon tuossa markkinassa nyt ja meillä on ihan hurja kasvu tällä hetkellä Agionissa, niin mä näen niin kuin sen vaan, että kuinka paljon ihmiset oikeasti haluaa niin kuin sitä, että niin löytyisi niitä suvereeneja ratkaisuja niin kuin tähän, että löydettäisiin niin kuin vaihtoehtoja, jotka ei lukitse sua johonkin yksittäiseen jenkkijättiin niin kuin tässä asiassa. Joo, ja tuosta datasta itse asiassa niin kuin itse mä hahmotan jotenkin tuon dataomaisuuden vähän niin kuin 3 tasolla. Tuossa on se just yleinen internet-tietämys, mitä noilla isoilla taloilla on, mikä tarjoaa sen, että se AI ymmärtää vähän kaikesta jotain. Mutta sitten jos tullaan varsinkin EU-tasolle ja näin, niin sitten on sitä niin kuin toimialakohtaista dataa, mitä aika monessa niin kuin eurooppalaisessa toimialassa ei ole välttämättä viety sinne internettiin isolta osalta. Sellaista kuitenkin, mikä toimii vähän niin kuin yrityksestä toiseen saman toimialan sisällä. On niin kuin maassa on joku lainsäädäntö, mikä tarkoittaa, että vaikka rakennusteollisuus toimii täällä tietyissä asioissa ihan eri tavalla kuin Amerikoissa. Eli niin kuin periaatteessa silläkin datalla on oma arvonsa ja voidaan sitä, niin kuin tietyt toimijat vois sitä täällä niin kuin Euroopan tasolla jo nostaa niin kuin tietyllä toimialalla toimimista ja sitä niin kuin dataa ja muodostaa siihen ratkaisuja. Ja sitten on tietysti vielä se ydin, se jokaisen yrityksen oma data, mitä ehkä pitäisi oppia vähän suojelemaan paremmin kuin mitä sitä ollaan tähän mennessä suojeltu, että se oma pääoma pysyy sitten omassa hanskassa ja sillä pystytään tekemään niitä poikkeuksellisen hienoja ratkaisuja sitten. Kyllähän tämä AI:n nopea läpimurto on johtanut myös siihen, että iso osa niin kuin avoimesta datasta internetissä on lukittu nyt, että semmoista enää kohta ole, koska kaikki sivut, mitkä ikinä missään on auki internettiin, niin skreipataan aggressiivisesti näiden AI-mallien toimesta. Ja koska tämä on menossa koko ajan, ja nyt tästä mennään vielä siis seuraavan, että kun mä oon seurannut noita internetin trendejä, niin 2024 alussa oli jo yli puolet internetin tekstistä tekoälyllä tuotettua. Ja siitä on jo kauan aikaa. Ja sitten 2024 heinäkuussa ylittyi puolet internetin trafiikista, oli niin kuin bottitrafiikkia globaalisti. Se on Euroopassa 70% sillä. Ja se on vaan kasvanut siitä. Me ollaan tilanteessa, jossa niin kuin todennäköisesti sillä, että ihminen käy sun verkkosivuilla versus botti alkaa olla aika pieni. Ja tuossa just juttelin Inderexen edustajien kanssa esimerkiksi, jolla on tämmöinen niin kuin demokratisoidaan sijoittajadataa niin kuin tällaisten foorumeja ja muiden kautta. Niin he on nähnyt omassa liiketoiminnassa, että botit aggressiivisesti yrittää skreippaa kaikkea, mitä heillä on sillä ulkona. Että niin kuin joka suunnasta tulee niin kuin himurin kanssa porukka, että mitä täältä irtoaa niin kuin käytännössä. Ja tämä on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että ihan sama mikä sivusta sulla on, jossa niin kuin dataa pystyy skreippaamaan, niin kaikki tulee sinne niin kuin heti hunajapurkille. Niin sitten kaikki menee kiinni. No sitten mitä tekee toimijat, niin osa näistä toimijoista, jotka on niin kuin ollut arvokkaan datan päällä, niin on sitten lukinut sen datan, mutta samaan aikaan myös myy sitä dataa. Että kun Redditistä on tullut merkittävästi isompi liiketoimi sillä, että he myy heidän keskusteludataa näille niin kuin AI-toimijoille. No se on johtanut sitä taas siihen, että koska Reddit toimii nyt treenausmateriaalina niin kuin tosi monelle AI-mallille, niin käytännössä, niin, jos puhutaan niin kuin yrityksen näkökulmasta, niin yhtäkkiä yritysten kannattaa olla Redditissä. Koska jos olet tähän geo-optimointia, niin on itse asiassa ihan hyödyllistä, että sulla on Reddit-artikkeleita sun firmasta niin kuin tässä uudessa tilanteessa. Miksi? Koska kai niillä on vaan niin kuin Reddit-dataa sosiaalisena referenssinä. Ja toi on niin kuin mielenkiintoinen vaan, että miten tämä dynamiikka muuttuu tässä.
Niin ja miten paljon ylipäätänsä AI-alustat voi edes enää luottaa siihen skreipattuun tietoon, koska jos suurin osa siitä on AI:n tuottamaa, niin se on vähän niin kuin saastunutta dataa sen opettamisen mielessä, että edellisen generaation mallin tuottamaa dataa, jota syötetään opetusmateriaaliksi sille tulevalle generaatiolle ja siinä tulee niin kuin se, että kuinka paljon siinä ylipäätänsä on varianssia ja kaikkea muuta, niin se heikkenee. Eli kyllähän just tällaiset niin kuin keskustelualustat, sellaiset, missä ihmiset oikeasti vielä liikkuu, niin sen datan arvohan kasvaa väkisin. No tämähän näkyy nyt liiketoiminnallisesti myös siinä, että USAssa syntyy tämmöisiä niin kuin instant unicorneja niin kuin noista niin kuin ihmisdatan tuotteista näille tekoälymallivalmistajille, että kun Mercor-tyyppiset yritykset, jotka kerää asiantuntijadataa näille niin kuin isoille tekoälymallivalmistajille, niin meni niin kuin liikevaihdossa niin kuin satoihin miljooniin hetkessä. Että se valtava tarve niin kuin laadukkaalle ihmistä niin kuin datalle on niin kuin siirtynyt pois jo internetistä, koska kaikki tietää, että internet on jo saastunut käytännössä. Ja koska internetin sisällöstä jo, niin kuin koko internetin sisällöstä itse asiassa viime syksynä meni yli se puolet on niin kuin nyt niitä tekoälyllä tuotettua. Että niin kuin, se oli oliko se lokakuussa vai milloin se tuli se tieto, niin mä vaan katson, että nyt alkaa olla piste, että on todennäköisempää, että se olisi tekoälyllä tehty sisältö, kun että et osu siihen. Ja tämä on niin kuin uusi tilanne, niin nostaa tosiaan paljon arvoa sille, että on hyvin kuratoitua asiantuntijatietoa jossakin olemassa. Veikkaan, että kyllä tähän vielä keksitään jotain synteettisen datan generointimekanismeja, jotka on uskottavia ja systemaattisia ja muuta, jotka pystyy sitten ratkomaan tätä data-ongelmaa vielä omalta osaltaan, niin kuin, että tekoälyllä voidaan ratkaista tekoälyn omia data-ongelmia. Mutta niin, kyllä tämä on niin kuin erikoinen aika. Ja kyllä tässä ajassa niin aivan valtava merkitys yrityksen kilpailukyvyllä on se, että pystytkö sä muuttamaan sun niin kuin tämmöisen proprietary niin kuin näkemyksen markkinasta, semmoisen oman näkemyksen markkinasta ja oman näkemyksen liiketoiminnasta, omat liikesalaisuudet ja kaikki tämä niin kuin toimintamallin, niin pystytkö sä muuttamaan sen datan älyksi? Koska sä pystyt muuttamaan sen datan älyksi ja mobilisoimaan sen älyn agenteilla, niin sulla voi olla aika kissan päivä tässä markkinassa tällä hetkellä. Ja jos et ole siinä, niin en mä tiedä, mikä tulevaisuus sulla edes on. Niin ehkä tässäkin sitten yrityksillähän siis iso ongelma on se, että iso osa siitä sisäisestä tietämyksestä yleensä ei ole ainakaan ajantasaisesti missään sellaisessa muodossa, että sitä olisi helppo käyttää ajan kouluttamisessa, mutta siellä on paljon hiljaista tietoa ja kun puhuttiin muutenkin noista keskustelualustoista, niin ehkä tämä voisi sellaisen yrityksillekin olla sellainen niin kuin yksi väylä siihen, että siellä on sisäisissä Teams-keskusteluissa ja Slackissa ja muussa hirveä määrä sellaista siihen yrityksen sisäiseen toimintaan liittyvää dataa, mitä voitaisiin oikeasti hyödyntää sen yrityksen omassa niin kuin toiminnassa ja ratkaisuissa ja niin kuin louhia sieltä sitä dataa sitten lisäksi, kun kaikkea ei löydy niistä dokumentaatioista. Joo, siis isoissa konsulttifirmoissa, niin kuin Accenturella esimerkiksi jo 2015 jo juttelin niin kuin silloin Berliinissä asuessa, niin heidän niin kuin analytics-yksikön niin kuin tyyppien kanssa ja 2017 ja silloin, niin tuossa aikajänteessä jo niin kuin Accenture ihan systemaattisesti rakensi tällaista sisäistä aivoa, jossa kerättiin sitä niin sanottua tacit knowledge, eli just sitä hiljaista tietoa niin kuin tämmöiseen isoon tietopankkiin, koska ne ajattelee, että tulevaisuudessa voi olla, että ihmisten päässä oleva tieto ei enää pärjää tekoälylle. Ja ne ajattelee, että jos ne saa sen koko sen niiden globaalin ymmärryksen markkinasta ja muusta niin kuin kodifioitua tekoälylle, niin he silti on kilpailukykyinen toimija tuossa markkinassa, koska heiltä saa parasta näkemystä siitä, että minkälaisia strategioita yrityksen kannattaa rakentaa ja näin. Ja ne silloin jo systemaattisesti rakensi sitä mallia siellä niin kuin tämän osalta. Ja mä uskon, että monissa itseään kunnioittavissa niin kuin tietoon perustuvissa yrityksissä näin on tehty jo vuosia. McKinseyllä oli viimeisimmän tiedon mukaan yli 12 000 agenttia jo töissä niin kuin käytännössä siellä systeemeissä. Ja että ei nämä niin kuin vaikka niin kuin voi tuntuakin siltä, että tämmöiset konsulttifirmat tulee disruptoitua tässä niin kuin agentilla, niin kyllä nekin on hereillä siitä, että näin voi käydä ja ne yrittää tehdä kaikkensa, että näin ei kävisi niin kuin käytännössä. Ja nämä on niitä liikkuja sen osalta, että miten me voitaisiin uudelleen keksiä itsemme tässä uudessa maailmassa. Mä oon sanonut suomalaisille yrittäjille, että Suomessa tosi iso osa liiketoiminnasta, niin kuin palveluliiketoiminnasta on tuntipohjaista hinnoittelun perustuva vieläkin. Mä sanon, että tämä kannattaisi olla aika aktiivisesti miettimästä, miten arvopohjainen hinnoittelu tuodaan teidän arkeen tässä uudessa maailmassa, koska jos et sä sitä tee, niin sä oot aivan varmasti tuhon edessä niin kuin seuraavan 2-3 vuoden aikana.
Ja tämähän on myös asia, missä vaikka Amerikoissa ollaan aika paljon edellä Eurooppaa, että osataan myydä tiettyä arvoa, osataan myydä sitä tiettyä mielikuvaa. Se ei ole pelkästään se, että nyt tulee kaveria tekee näin monta tuntia sulle, niin mieluummin myydään sitä lopputuotosta. Ja varsinkin nyt sitten, jos ihminen ei enää tee niitä tunteja, niin pakkohan se on johonkin siirtyä, että ei se voi olla, että ennen ihminen teki 30 tuntia jotain hommaa, nyt se tekee tunnin ja lisäksi tulee alustakulut ja edelleen laskutetaan sitten se 1 tunti, mitä tehtiin, niin eihän se ole kestävää liiketoimintaakaan enää. Niin, ja just toi, että niin kun, ihmisten tuottavuuserot lähtee ihan älyttömiin niin kuin laukalle sinne, että miksi mä ostaisin ihmistuntia, koska niin yksittäinen ihminen saattaa olla 100 kertaa tuottavampi kuin toinen ihminen, niin koska se käyttää agenttifarmeja oman tekemisensä. Ja toinen ei käytä välttämättä ollenkaan, niin ne ei ole enää mitenkään yhteismitallisia. Aikaisemmin se oli se, että jos ne on käynyt sanotaan, että on käynyt tietyn ammattikorkean tai jonkun muun, niin kyllä se nyt varmaan riittävästi tietää tästä asiasta nyt, että se on vaihdettavissa, että tuossa toi kaveri, niin on niin kuin suurin piirtein sama niin kuin ottaen huomioon niin kuin se hinta plus niin kuin se osaaminen niin kuin linjassa. Niin, vaikka ei se koskaan ole silloinkaan pitänyt paikkansa. Ei olekaan, mutta siis tavallaan niin kuin se on ollut uskottava argumentti niin kuin käytännössä näin. Mutta nyt se ei enää ole. Niin kuin eihän munkaan kannattaisi missään tapauksessa myydä tunteja enää minnekään niin kuin tässä vaiheessa. On ihan täysin järjetöntä tilanteessa, jos mä pystyn niin kuin tekemään usein 10 ihmisten työt. Tämä on ihan uusi tilanne ja tämä on nopeasti kehittynyt. Niin kuin mä sanoin, että tämä tilanne ei ollut totta 2 vuotta sitten. Se alkoi emerikoita vuosi sitten niin kuin sillä ihan kunnolla. Siis, että sitäkin ennen pystyi jo tekemään monia asioita, mutta oli enemmän inkrementaalista pieniä parannuksia tällä. Ja sillä, että mäkin näin, niin kuin, että pystyi tekemään jonkun asian niin kuin huomattavasti paremmin hyödyntämällä tekoälyä. Mutta nyt kun me päästään tilanteeseen, sä voit antaa agenttia runaa siellä ja sä teet muita hommia samaan aikaan. Ja sä voit vielä ajaa vaikka kuinka monta farmia rinnakkain. Niin me ollaan ihan uusissa sfääreissä tämän asian kanssa. Ja tämä nimenomaan tämä Long Horizon agenttiajaminen ja muu vastaava, joka tässä niin kuin on tulossa ja niin kuin etenee tässä hommassa, niin se on ihan aivan huikea muutos niin kuin kaikkea. Joo. Mitäs sitten, jos katsotaan hiukan tulevaisuuteen ja niin kuin peilataan nyt sitten, tuossa tuli jo aika monia juttuja itse asiassa, että mitä Euroopassa voitaisiin tehdä paremmin ja uudella tavalla, että saataisiin vähän ehkä kiinni sitä etumatkaa, mitä nyt amerikkalaisilla yrityksillä on, mutta ehkä myöskin keksittyä kokonaan uusia juttuja ja sellaisia, niin kuin missä voitaisiin jopa mennä ohi, niin mitkä olisi ehkä niitä niin kuin sun mielessä olevia ensimmäisiä asioita, mitä kannattaisi lähteä tekemään ja mihin kannattaisi panostaa nyt? Niin, no meillä on tosiaan geopoliittiset riskit on lisääntynyt ja ei ole enää, niin kuin, tämä kuulostaa uskomattomalta, mutta ei ole enää mahdoton ajatus sekä, että Trump oikeasti yrittää vallottaa sen Grönlannin. Niin kuin, kyllä se sitä kovin aktiivisesti puhuu tällä hetkellä. Ja jos näin kävisi, niin mehän ei olla enää amerikkalaisten kaveri sen jälkeen niin kuin käytännössä. Se on lopullinen loppu. Sitten todennäköisesti NATO loppuu siihen ja niin kuin transatlanttinen partnershipikin loppuu siihen. Se, että ne niin kuin aktiivisesti sitä niin kuin haaveilee, että ne pystyisi sen tekemään ilmoittaa, että se loppuisi siihen, niin kertoo siitä, että ne arvelee vaan, että eurooppalaiset on niin nössöjä, että niin kuin ne ottaa kaikki vastaan niin kuin tässä asiassa. Niin mä että tässä tragediassa, mikä on menossa tuolta osin, niin on se, että se antaa myös meille mahdollisuuden niin kuin, rakentaa takaisin omaa identiteettiä niin kuin, ja olla rohkeita ja lähteä tekemään paikallisia niin kuin johtavia toimijoita niin kuin mihin tahansa asiaan. Jos me katsotaan tekoäly eturintamaa, niin meidän pitäisi valita, että mihin me ei lähdetä kisaamaan. Sanotaan, että lyhyellä tähtäimellä me ei pystytä lähtemään kisaamaan niin kuin GPU-markkinaan. Meillä ei ole mitään semmoista niin kuin kyvykkyyttä, että me pystyttäisiin jotain Nvidiaa vastaan lähteä rakentamaan niin kuin oikeasti jotain kilpailijaa tänne. Se on valitettava totuus. Me ollaan tuossa mielessä kyllä aika riippuvaisia jostain niin kuin ulkoisesta teknologiasta, jotka ei ole täällä tehty. Ja mä en oikein tiedä, että miten tuo ratkeaa, koska sun pitäisi rakentaa 10 miljardien fabit jonnekin tänne Eurooppaan, jossa Amerikasta lähti tekemään sitä jo, koska ne halusi niin kuin suojella itseään tästä potentiaalista Taiwanin vallotukselta, mitä Kiina taas haaveilee niin kuin tällä hetkellä. Ja siellä se alkaa se kyvykkyys olla kohta maalissa. Eurooppa ei ole tuota investointia systemaattisesti tehnyt alle, niin jos nyt lähdetään tekemään, niin se menee joku 5-7 vuotta, niin kuin semmoista edes on. Ja se vaatisi koko sen niin kuin, ekosysteemin niin kuin rakentamista tänne. Meillä on yksi osa siitä ekosysteemistä, joka on se
hollantilainen litografiafirma, joka tekee kaikista näitä niin kuin edelläkävijä niin kuin litografiat tuonne ja muuta. Meillä periaatteessa olisi niin kuin edellytyksiä rakentaa omaakin systeemi, mutta mistä me kaivetaan se 10 miljardit rahaa ensin? Niin kuin, no sekin on, kyllä se raha löytyy täältä, ei se ole siitä kiinni. Mutta se on pitkä tie. Jos me katsotaan lyhyen tähtäimen, niin että mitä nyt voidaan tehdä, kun ei vielä ole No sitten meillä tämä seuraavin taso, joka katsoo, me ei voi mennä se foundation-mallin niin kuin eturintaman kisaan mukaan myöskään, koska koulutuskustannukset niillä niin kuin frontier-malleilla tällä hetkellä on kuitenkin miljardeissa. Mutta voitaisiko me kouluttaa johonkin tiettyihin asioihin niitä erikoistuneita malleja? Ja nyt me päästäänkin siihen, että jopa Mistral on niin kuin aika pitkälle jo mennyt siihen, että nämä niin kuin nyt rakentaa niitä erikoistuneita malleja erilaisiin tehtäviin ja niin kuin yrittää rakentaa sitä open source-puolelta just semmoisia riittävän sopivan kokoisia erilaisiin tehtäväketjuihin, muun muassa vaikka dokumenttien skannaamiseen ja näin poispäin. Niin tuossa pelissä meillä on meillä on tosi paljon niin kuin tekoälyosaamista kuitenkin Euroopassa, että ei tämä mikään niin kuin takapajilla siinä mielessä ole. Niin me voitaisiin rakentaa niin kuin nimenomaan tässä nykyisessä mallissa, niin mä näkisin, että se Euroopan niin kuin paras paikka voisi olla siinä, että me rakennettaisiin paras infrastruktuuri niin kuin nimenomaan tekoälyn hallinnointiin, koska niin kuin, me voidaan kääntää se meidän niin kuin takamatka etumatkaksi siinä, että me nyt ollaan tässä mietitty näitä hallintosysteemejä tässä niin kuin Euroopan unionin ja muiden niin kuin perspektiivistä. Ja mä en puhu hallinnoinnista nyt tämmöisenä byrokratiana jarruna, vaan mä puhun sitä kiihdyttäjänä, koska niin kuin, jos sä muutat sen hallinnon, niin kuin otat ihmisiltä pois ja otat sen ihmisbyrokratian pois ja mä muutat sen koodiksi. Että tässä on niin kuin malli, jolla se tekoäly luotettavasti tekee sulle ne asiat, mitä sen pitää tehdä. Niin, jos se tuotetaan helposti saatavilla olevana sillä, että ei tarvitse lähteä miettimään niitä asioita, mutta sieltä tulee sitä tiettyä turvallisuutta ja hallittavuutta nimenomaan. Ja muuta. Niin. Eli jos sä saat niin kuin turvallisuutta ja hallittavuutta hanasta niin kuin koodilla toteutettuna, että se ei tule ihmispalveluna eikä se tule minä raportointivelvollisuutena eikä minkäänlaisena muina tämmöisenä jarruttavina asioina, vaan se tulee nimenomaan sillä, että se luottamus ja turvallisuus tulee sen, niin kuin sen hyvän hallintotavan kautta, joka on kodifioitu sinne agentille valmiiksi. Ja jos sä tuolla pystyt niin kuin menemään, ja tämä on se, mitä Agion tekee, mutta se, niin kuin se että jos pystyt niin kuin lähteen sen puolen kunnolla, niin sitten meillä syntyy se mahdollisuus, että me voidaan, ja tämä on mun mielestä se paras mittari sille, että miten me onnistutaan Euroopassa. Jos me onnistutaan siirtämään eurooppalaiset suuryritykset, jotka on aika pitkälle perustettu 100 vuotta plus sitten, niin kuin täällä on tosi ikiaikaisia yrityksiä, niin kuin Suomessakin monet isommista teollisuusyrityksistä on tosi vanhoja, ja meillä ei ole syntynyt sellaista uuden polven menestyjä niin kuin USAssa niin paljon, koska ne on kaikki myyty sinne jenkkeihin, niin nyt olisi niin kuin mahdollisuus tällä uuden polven tekijöillä nyt nostaa ne vanhat teollisuusyritykset takaisin kilpailukyvyn kärkeen moninkertaistamalla niiden tuottavuus agenttisilla prosesseilla. Jos me tehdään tämä nopeammin ja hallitummin kuin mitä muualla tehdään, eli meillä on luotettavammat toimintamallit sen tekoälyn niin käyttämiseen, niin me itse asiassa voitetaan se kisa. Me ei voita sillä, että me keulitaan eniten niin kuin siinä, että kuka tekee hulluimpia muuveja niin kuin jossakin, mutta adoptoidaan nopeasti ja tehokkaasti niin kuin tekoälyyrityksen ydinprosesseihin niin kuin nimenomaan agenttisena prosessina, että saa se moninkertainen tuottavuus irti, mutta siten, että se pysyy koko ajan lapasessa. Ja tämä on se eurooppalainen erityisosaaminen, niin kuin tässä tulee niin kuin vahvuutena esille. Ja jos tämän seurauksena niin kuin me pystytään rakentamaan, niin kuin, että eurooppalaisten yritysten kilpailukyky merkittävästi kasvaa niin kuin käytännössä globaalissa markkinassa, niin silloin se tekoälymurros on myös katalyytti kaiken muun murrokselle, niin kuin positiiviselle murrokselle. Ja tämä eurooppalaisten liiketoiminnan kilpailukyvyn kasvaminen automaattisesti tarkoittaa sitä, että me ei olla niin kuin kehitysmaa, jossa vaan me myydään halpaa sähköä, otetaan vastaan toisesta päästä lopputuotetta, vaan että me ollaan itse aktiivisesti tekemässä kaikissa niissä eri kohdissa niin kuin sitä lisäarvon tuottoa. Ja mä näen tässä valtavasti potentiaalia tälle, että niin kuin tuossa on se tällä hetkellä täysin auki oleva mahdollisuus. Ja samaan aikaan, niin kun ihmistä ei yleensä tee mitään, niin on pakko, niin meillä tavallaan tämä pakko pikkuhiljaa heiluttelee päätään, kun just tapahtuu näitä muuveja, että ruvetaan puhumaan Grönlannin valloittamisesta. Niin semmoinen ruususen unio alkaa niin kuin ravistua pois sieltä, että ehkä tässä pitää tehdä jotain itsekin niin kuin tämän asian suhteen. Joo, ja toi oli itse asiassa hyvä pointti toi niin kuin yritysten omien toimintojen niin kuin kehittäminen silleen, niin kuin, että AIta hyödynnetään niissä, koska itse mä ajattelen tätä AI-suvereniutta aika pitkälti just niiden niin kuin
mallien ja alustojen kautta, että missä niitä ajetaan ja muuta, mutta toihan on kyllä niin kuin noissa asioissa ollaan myös paljon takamatkalla, tai en tiedä ollaanko takamatkalla itse asiassa edes siinä, että yritykset ottaisi omissa prosesseissaan isoja askeleita, että tehtäisiin siellä asioita tehokkaammin ja paremmin, koska kyllähän niistä paljon EU-tasolla puhutaan ja niitä tehdäänkin. Et mä en tiedä, onko oikeasti Amerikassa edes yritykset hirveästi tuossa asiassa edellä. Eli siellähän toki syntyy niinku uusia liiketoimintoja, uusia innovaatioita noiden niinku, AI-asioiden ympärillä, mutta onko sielläkään niinku perinteisemmät yritykset ottaneet niitä steppejä vai olisiko siinä niinku oikeasti mahdollisuus mennä ohi? No siis mun mielestä niin kuin, mä vaan heitän tämmöisen ajatuksen, että jos tulee niin kuin eurooppalainen ja amerikkalainen yritys tarjoamaan niin kuin, ja molemmissa niin kuin uskot, että kyvykkyydet on samat, niin eurooppalainen ja amerikkalainen yritys tulee sulle tarjoamaan, että mä tarjoan sulle niin kuin luotettavan ja hyvin hallinnoidun niin kuin tekoälyratkaisun. Kummassa tapauksessa sä uskot siihen, että se yritys on sun puolella versus niin kuin tässä, että niin kuin amerikkalaisessa keisissä se aina se tilanne, että nehän vaan rakentaa mouttia itselleen kaikista tilanteista, ne yrittää niin kuin rakentaa lukkoja, jolla sä jäät koukkuun, niin kuin tämä homma. Mutta eurooppalaiset niin kuin toimintamallit on historiallisesti ollut sellaiset, että me ollaan aina rakennettu open source edellä ja ollaan menty aina sillä, että ollaan niin kuin aina tavallaan asiakkaan puolella siinä asiassa. Niin nyt jos meillä tulee tällaisia toimintoja, jotka on oikeasti hyviä siinä, niin kaikki luottaa niin enemmän, myös muualla kuin Euroopassa. Koska ne ajattelee sitä, että no hei, näillä ei ole ketuhäntää kainalossa. Nämä oikeasti haluaa niin kuin auttaa mua tekemään luotettavampaa ja paremmin hallinnoitua tekoälyä. Ja tässä niin kuin se historia, mikä meillä on, niin se negatiivinen historia, joka on se, että ylireguloitu ja kaikki on niin kuin näin, niin se voi muuttua vahvuudeksi. Niin on semmoinen brändilupaus tietyllä tavalla Euroopalle, että jos tämä täyttää niiden lainsäädännön, niin varmasti se toimii täälläkin. Just näin. Ja sitten just tämä niinku ajatus siitä, että sulla on niinku luotettava tapa. Ja tässä taas on se kiihdytysvaiheeseen. Eli jos sä pystyt luottamaan siihen, että se tekoäly toimii oikeasti hyvin, niin mikä sulla estää adoptoimasta sitä laajasti ja nopeasti niin kuin käytännössä? Eli tavallaan se kiihdytys tulee siitä luottamuksen noususta. Ja sen takia meidän täytyy rakentaa sitä luottamusta. Ja niin kuin mä uskon, että niin kuin Sam Altman onnistui pääsee niin kuin, sanotaan, että niin kuin OpenAIn alkuperäinen idealis, että on avoin ja maailmaa auttava tekoäly, niin ollaan nyt sitten niin kuin, että OpenAI on niin kuin tavallaan vastakohta itsestään. Että se on maksimaalisen closed ja sitten niin kuin, ja Sam Altman pidetään pääpahiksena, niin kuin nyt jos katsotaan sitä, niin kuin, että uskotko siihen, että Sam Altman vie tekoälyn viivaa yli niin kuin tavalla, joka ihmiskunnalle hyvä, niin kukaan ei enää usko siihen. Niin kuin käytännössä tässä asiassa. Eli tavallaan niin kuin ollaan tilanteessa, jossa niin kuin aina lähdetään jostain niin kuin altruistisesta lähtökohdasta ja päädytään johonkin niin kuin maksimipahikseen, niin tämä on se tarina aika monessa amerikkalaisessa isossa yrityksessä, että se niin kuin kääntyy aina. Musta, että Googlellakin oli alun perin se don't be evil, vai mikä se oli se, niin kuin se lähtökohta siellä, ja kaikki niin kuin naureskelee sitten myöhemmin, että että hyvin sanottu, että sugarcoatataan niin kuin tätä heidän todellista luonnetta, mutta tämä on se, missä mä uskon, että eurooppalaisia voi luottaa niin kuin paljon todennäköisemmin tuossa asiassa, ja meillä on niin kuin historiallisia ja varsinkin pohjoismaisia, että niin kuin meiltä tulee hyvätahtoista porukkaa täältä, jolla niin kuin on oikeasti altruistisia niin kuin taustavireitä ja haluaa niin kuin tehdä maailmasta parempi paikka. Ja mun mielestä tämä, niin kuin, tämä voidaan kääntää vahvuudeksi, mutta se vaatii sitä, että me täytyy nousta sieltä meidän laakereilta ja ruveta oikeasti painaa duunia niin kuin aika kovalla tahdilla. Että niin kuin, mä onneksi niin kuin tässä keski-iässä, niin lapset on lähtenyt kotoa, niin mulla on aika ja mahdollisuuksia tähän, mutta niin onhan tämä ollut ihan hullu vuosi, niin kuin aivan crazy vuosi, niin kuin mulle että ne niin kuin koskaan mitään vastaavaa ollut, niin kuin, missä kaikki asiat menee niin älytöntä vauhtia eteenpäin. Ja mä niin kuin itse uskon siihen, että jos me halutaan puskea niitä voittavia yrityksiä, meidän täytyy niin kuin saada ketteryyttä ja nopeutta huomattavasti lisää. Että me, jos katsot millä vauhdilla kiinalaiset amerikkalaiset tykittää tuota hommaa ulos, niin se eurooppalaiset nyt, niin meillä ei tarvitse olla niin kuin, koska me nyt pystytään agentalla tekemään se työ. Me ei tarvitse olla vaan älykkäitä. Me ei tarvitse olla enää niin kuin tässä asiassa, niin meidän täytyy vaan niin kuin, tosi nopeita muoveja tehdä koko ajan. Ja tämä on niin kuin ehkä siinä mielessä suomalaista mentaliteettia vähän vastaan, että Suomessa niin kuin, ollaan totuttu siihen, että on niin kuin tällaisia jaksoja, vaikka niin kuin pitkät kesälomat tai jotkut muut vastaavat, jossa niin kuin oletetaan vaan suoraan, että kesäkuun puolivälistä syys-elokuun loppuun ei tapahdu yhtään mitään missään.
Niin kuin, ja sitten kun kaikki olettaa, niin se toteuttaa itsensä se profeetia niin kuin käytännössä. Niin, tietysti niin kuin nyt varsinkin AI-kehityksen osalta, niin se maailma ei pysähdy odottamaan, että palataan lomilta. Eli niin kuin pitää painaa sitä kaasua ja eikä se tarkoita sitä, että voisi pitää lomia, mutta niin kuin mun pointti on se, että emme voi koko maata sammuttaa niin kuin pariksi kuukaudeksi tai 3 kuukaudeksi, vaan sen takia, että nyt joku on siellä, kaikki on, ja se on aina excuse kaikkea. Sitä vaan tulee sellainen niin kuin kulttuurinen asia, että niin kuin, sä et voi jutella kenellekään heinäkuussa, vaikka se olisi töissä, niin kuin koska lomakausi. Niin kuin, ymmärrätkö? Että tavallaan se niin kuin siirtyy kaikkeen, mutta niin kuin, tämä niin kuin ketteryyden lisääminen tuossa on kyllä aika tärkeää ja että me pystytään juoksemaan niin lujaa, että me pystytään tuossa kilpailussa mukana. Mutta edelleenkin mä uskon, että meillä on vahvuuksia tässä, jolle me voidaan rakentaa ja vaikka me ei päästä sinne foundation-malleihin, vaikka me ei päästä sinne GPU-tasoon, niin siinä välissä on paljon paikkoja, mihin me voidaan tehdä uskottavia eurooppalaisia vaihtoehtoja. Joo, eli käytännössä rohkeasti vaan tehdään asioita edelleen, kehitetään niitä omia tekemisiä ja prosesseja, muodostetaan EUn ehkä vähän raskas byrokratia niin vientituotteeksi, eli otetaan se brändin positiivinen, eli se luottamuspuoli, ja sitten niin kuin, lähdetään viemään niitä maailmalle. Ja sitten jos pahin juttu tapahtuu, että joudutaan niistä amerikkalaisista hankkiutumaan niin kuin palveluista eroon, niin meillä pitäisi olla jotain infrastruktuuria. Sitten pitäisi lähteä valmistelemaan niitä infrastruktuureja, eli tuossahan on nyt jo aika paljon askeleita tulevaisuuteen, jota voi lähteä toteuttamaan, että vuosi on alussa ja tästä on hyvä lähteä tekemään. Joo, mä vielä sanon tämän, mitä mä oon sanonut monta kertaa aikaisemmin, niin mähän memetin tuossa viime vuoden alussa niin kuin kaikille sellaisen termin, niin kuin pistin jakoon, että jos sä uskot, että tekoäly on työkalu, niin sä oot jo hävinnyt tämän peli. Ja mä sanoin sen takia, että niin kuin ihmiset oli ihan älyttömän tyytyväistä meidän firmassa otettu Copilot käyttöön, että me ollaan ratkaistu kaikki meidän AI-ongelmat. Ja niin kuin, mä niin kuin tajusin, että toi on niin valheellinen niin itselleen valehtelemista sillä, että kuvitella, että me ratkaistaisiin ongelmat työntämällä ihmisille joku työkalu ja nyt on niin kuin kaikki. Eihän se nyt ratkaise juuri mitään. Se maksimaalinen hyöty voi olla se, että niin kuin, no ensinnäkin on niille huonomman malli, mitä pystyi sillä hetkellä saamaan käyttöön. Copilot oli ehdottomasti surkein performanssiltaan kaikista näistä, niin mitä pystyt käyttämään. Että se olisi voinut tehdä parempaa duunia melkein millä tahansa muulla työkalulla, mukaan lukien ChatGPT:lle. Se niin kuin mentaliteetti oli väärä ja mä niin kuin silloin ajoin memin läpi. Ja mä olin nyt sitten tuossa niin kuin AI-aikaan, niin kun Peter Sarrin järjesti 17. marraskuuta Turussa se AI-tapahtuma, AI-summiti. Ja mä kuulin, kun Petteri Orpo kävi lavalla sanomassa, että tekoäly ei ole työkalu. Ja sitten mä niin kuin hulluna tuli viestää mulla niin jokaista kaikki, että no niin Mikko, nyt sä oot pelannut tämän läpi, että nyt sun memetys on niin kuin toiminut, että pääministerikin sanoo samat asiat, että nyt kaikki on nyt päässyt kärrylle. Minusta on tärkeää, että me niin kuin jaetaan tämmöisiä niin kuin ymmärrystä tästä asiasta koko ajan, niin kuin myös sillä, että kansa ymmärtää, että mihin suuntaan on menossa. Joo, siinä oli paljon ajatuksia ja ehkä jäädään näitä mietiskelemään ja tehdään tästä hyvä vuosi, joka vie Eurooppaa eteenpäin. Joo. Hei, kiitoksia kun olit vieraana ja juttua varmasti riittäisi pidemmäksikin aikaa, mutta ehkä jatketaan joku toinen kerta jollain toisella kulmalla. Kiitos paljon. Oli mukava olla täällä. Kiitoksia.